Mitchell Adventure, morjesta. Sun pitäisi sanoa sun nimi. Pitikö mun taas sanoa nimi? Mennään jo ropilla. Otetaan vielä. Se on The NHL Adventure Helsinki. Oikein hyvää päivää. Se on moro. Se on Jari. The NHL Adventure, Visa morjesta. Se on Jari, moi. Me ollaan tultu tänne Suomen pääkaupunkiin eli Helsinkiin ja mennään tuohon Triplan O'Learysiin morottaa Alkio Jantta. Joo, ainakin mitä ollaan kuultu, niin mies tarina niski ja Jumalan armosta, että varmaan saadaan paljon hyvännäköistä tarinaa ja katsotaan mitä keksitään. Ja ehkä joku pikku imitaatio saadaan sinne ujutettua mukaan. Tällä kertaa meillä on vieraana herra Jantta Alkio. Tervetuloa. Kiitos oikein paljon. Mitäs on herra kesä mennyt? Erittäin hyvin. Tietenkin kun jääkiekkoa ei kesällä pelata, niin se tietää myöskin aika paljon vapaa-aikaa sitten sen suhteen. Ja nyt sattuu olemaan niin älyttömän hyvä kesä, että kyllä tuosta kieltämättä niin kuin nautti, vaikka siellä paljon oli kuitenkin sellaisia rajoitteitakin vielä, että ihan kaikkea ei pystynyt tekemään, mutta oli se taas semmoinen kesä, että sai aika paljon akkuja ladattua ja tässä vaiheessa, kun mennään sitten kohti syksyä ja oikeita töitä, niin on taas virtaa aika paljon lähteä remuumaan tuonne Suomen laduille. Kyllä. Reppu on löytynyt täyteen uusia sanoja, mitä voi työntää tuonne eetteriin. No en mä tiedä, vanhatkin on aika käyttökelpoisia. mitä sitä pyörää uudelleen keksimään? Kyllä. Tuleeko paljon haasteita, että hei täällä tämmöinen sana tai tommonen sana? Kyllä niitä joskus tulee, tai enemmän semmoisia jotain ihmeyhteyksiä, että saatko tämän ujutettua, niin kyllä niitä joskus tulee niin sosiaalisessa mediassa kuin sitten ihan friendit heittelee, että varmasti saat tällaista lyötyä tonne. Ja kyllä mä parhaani mukaan aina välillä yritän. Tietenkään se nyt ei mikään itsestäänselvyys saa olla, sehän menee sitten ihan sketchisoksi, mutta kyllä niitä aina välillä tulee sinne laskettua. Ja ne on välillä ihan hauskoja semmoisia miettiä, että mihin mä tollasen. Ja oon mä joskus kollegoillekin laittanut viestiä, että saatko painettua. Että mä pystyisin tähän, pystyks sä? No en mä tiedä kylläkin, mutta sanotaan, että mielikuvitus. Joo. Kyllä. Mut jees, niin meidänkin tosiaan tämä videolähetys ja podcasti, niin löyhästi liittyy jotenkin jääkiekkoon, niin vähän siitäkin pitäisi jutella. Ja se on aina hyvä, kun se liittyy löyhästi. Joo. Niin ehkä niin kuin aloituksena meillä on ollut kaikille meidän haastateltaville toistaiseksi vakiokysymys, että minkälainen peli on jääkiekko? Tätä saa veritellä niin ihan omista kulmista ja omista lähtökohdistaan, miten haluaa. Minkälainen peli on jääkiekko? Joku sen on mun mielestä jotenkin kiteyttänyt joskus siihen suuntaan, että se on fiksujen miesten yksinkertainen peli. Vai onko se yksinkertaisesti miesten fiksu peli? Se varmaan riippuu pelaajista. Mutta en mä tiedä, pystyisikö mä sitä sen paremmin kiteyttää. Siis jääkiekko on hieno peli, siis niin kuin kaikessa sen lainalaisuuksissaan, kun mietitään. Itse on aika vahvasti jääkiekkomiehiä ollut aina. Se on jostain syystä niin kuin kiehtonut siinä varmaan se vauhti, kontaktit, joukkueen pelaaminen, kaikki sen maailman. Mun mielestä siinä niin kuin yhdistyy aika hienot asiat, niin kuin semmoinen, mikä miellyttää omaa silmää. Niin en mä sitä osaa sen paremmin kuvalla. Ehkä toi ensimmäinen kiteytys, minkä joku joskus on sanonut, niin se on hyvin tiivistetty. Se on hyvin tiivistetty, ehdottomasti. Me ollaan tehty aina meidän vieraille tommonen pikku spiikki. Ja ollaan tehty myös sulle semmonen pieni sisääntulospiikki. Ja se tulee nyt sit tässä. Hyvät naiset ja herrat! Seuraava vieras on salibändin Suomen mestari. Ja hän osaa Tami-imitaation täydellisesti. Ilman häntä jääkiekon seuraaminen on mahdotonta. Selostaja Jumalan armosta, Jani Jantta Alkio! Jantan A-kirjaimet kirjoitetaan numerolla 4. Aika paljon pitää laittaa mobiilipäällä tästä. Tämä oli hyvä. Oliko hyvä? Oli, erittäin hyvä. Loistava. Mutta tosiaan niin siellä mainittiin, että olet salibändin Suomen mestari, että joo, sulla on ilmeisesti niin kuin ollut uraa sieltä. Eikö meidän ikäluokassa kaikki ensin pelannut jääkiekkoa ja sitten mennyt salibändiin, joo, vai miten se meni? näin se varmaan osalla meni. Itse meni vähän toisinpäin. Oma jääkiekkoura on
sellainen, että sitä ei kannata hirveästi mainita, jos ei puhuta sitten näistä aikuisten höntsäpeleistä, mutta tota, salibändi oli tosiaan, tai sähly, puuhelmet, niin tota, se oli silloin, tota, lähdin niistä tekoista junnuista, mitä täällä Helsingissä salibändiliiton junnusarjo oikeastaan oli liikkeelle, ja sieltä tosiaan 6 kautta pelasin miesten salibändiliigassa maalivahtina, kuten ulkomuodostakin näkee, niin lihavat maaliin, niin kuin, en mä silloin ollut ihan näin iso kokonaan. Mutta tota, joo, ja siellä tosiaan sitten 2000 keväällä niin Helsingin IFK kanssa voitettiin salibändiliigassa Suomen mestaruus. Ja junnuista löytyy myöskin Tapanilaerasta B-Suomen mestaruus. Että löytyy no niin, sekä niin kuin... Niin, löytyyhän noita. Onhan noita. Oliko SM-hopeatakin? Joo, itse asiassa junnuista on värisuora. Siellä on A-sta hopeata ja pronssia. Ja sitten miesten salibändiliigasta on vielä yksi pronssi. Että onhan tätä merittäjä. En tiedä, mihin ne palkintokaappiin kaikki mahtuu. Nimenomaan. Tuota... Kohta mennään vähän, mä katson Arska Valliin lähetti viestiä, että 6 Suomen mestaruus. Siihen on ja yksi Ruotsin mestaruus, ei pysty vastaan. Menikö se niinku sieltä salibändistä sinne selostuksen pariin? Eli eikö tehnyt salibändiselostuksiakin johonkin väliin? Ja, joo. Ja miten siis niinku yhtäkkiä maalivahdista selostushommi? Niin se oli varmaan semmoinen aika luontainen siirtymä. Kuulostaa tosi luontaisa. Tota, joo, se meni silleen, että mä olin salibändi liiga ura loppu siihen mestaruuteen, eli kauteen 99-2000. Sen jälkeen pelasin vielä kyllä niin kuin alasarjoja, kakkos- ja ykkösdivaria sitten vielä, mutta heti sen viimeisen liigakauden jälkeen, niin tie oli aika, tota, aika mielenkiintoinen itse asiassa, eli se tapahtui sellaisten sattumien kautta, että silloiset liigan toimitusjohtaja ja sitten entinen valmentaja, joka oli ollut sitä ennen salibändiliigan toimitusjohtaja, niin otti kontaktin, joka tapahtui niin, että oli joku viikonloppuilta, mä olin itse Hakaniemen torilla ja kello oli reilusti ylittänyt jo 30:n ja he olivat jollain ilmeisesti Ruotsin seminaarimatkalla, jossa oli tämmöinen idea tullut kysyä, kun Nelonen näytti sitten sillä seuraavalla kaudella muutamia pudotuspeliotteluita plus sitten finaaleista muutamat ottelut. Ja he etti sinne niin kuin vähän tuoreempaa näkemystä ja selostusta ja jostain syystä siinä oli sitten kaksikolla tullut mieleen, että mitäs meikäläinen, että olin kuitenkin Kauppisen Ristolle tuttu sitten niin kuin kopista ja bussimatkoilta ja sille, että olin osoittautunut ilmeisesti aika sanavalmiiksi. Varmaan sitten on huomannut, että tarinaa tulee. Niin sanotuksi köyhän miehen Runebergiksi. Niin, tota, niin tällainen idea oli tullut, että kiinnostaisiko lähteä kokeilemaan, että jos he vinkkaavat tonne ja meidät koeselostukseen. Mutta sitten siinä vaiheessa tuntui oikein hyvältä siinä Hakaniemen torin laidalle. Tämä on oikein hyvä idea. Ja siitä tuli tosiaan sitten tuotantoyhtiön kontakti ja koeselostuksesta ja sain sen paikan sinne Neloselle ja sitten kävi, voisiko sanoa niin kuin ammatillisesti, aika mielettömän hyvä tuuri, että siitä seuraavalla kaudella sitten pyörätti käyntiin Urheilukanava, joka näytti viikoittaisen salibändiliigan lähetyksen. Ja siitä se oikeastaan lähti sitten kunnolla liikkeelle, että mä siirryin sitten niillä meriteillä sen yhden pätkäkauden selostuksilla sinne. Ja minä ja Oskari Saari lähdettiin niin kuin sieltä tuolle selostajauralle liikkeelle. Ja voin sanoa, että se oli kyllä todella hyvä koulu. Ja sen jälkeen sitten tuli niinku jääkiekko ja liigakuvia, mutta salibändi selostuksilla kaikki lähti liikkeelle. Eli sä oot niinku tommosen parikymmentä vuotta nyt touhunut selostuksia, vähän reilukin itse asiassa. No itse asiassa joo, taisi olla, jos niinku näin lasketaan, niin viime kausi oli niinku 20, kun otetaan ja sieltä ensimmäisestä, niin näinhän se aika on hurahtanut tässä. Siinä voisi sanoa, että on jo aika ammattimaista toimintaa. Niin kai sitä nyt jo tässä vaiheessa sitten näin, kun peruskoulupohjalta mennään, niin voi jo niin kuin ammatiksi tituleerata, että voi sen laittaa johonkin virallisiin papereihinkin, että mikä sun ammatti on, niin kai se nyt vähitellen. Näin voidaan sanoa. Niin, voi mennä pankkiin ja sanoa lainaneuvottelusta, mä oon selostaja. Niin, ne ei ala nauraa jo. Miten niin kuin on muuttunut 20 vuodesta tämä homma? Ulkonäkö on muuttunut. Tota, en mä tiedä, siis tota, tarjonta on tietenkin tullut silloinhan niin kuin, esimerkiksi urheilutelevisiotoiminta pyörähti käyntiin, alkoi tämä niin kuin maksulliset kanavat vasta tulla. Että itse sain olla siinäkin murroksessa mukana, kun tein sitten MTV3 Plusalle silloin ne ensimmäiset maksu-TV
maksu-TV-kokeilut, eli tehtiin niitä Kärppien vieraspelejä sinne Maikkari Plussalle silloin. Ja, niin kyllähän se niin kuin näiden asioiden kautta aina, että se urheilun tarjonta on muuttunut. Silloin esimerkiksi ei ollut vielä niin kuin selostuspaikkoja, niitä mahdollisuuksia, kun nykyään tietenkin aika paljon tuota nuorisoa pääsee kouluttautumaan tähän, niin nyt tuolla on niin kuin selostuspaikkoja, kaiken näköisiä nettistriimejä tarjolla, mitä silloin ei vielä ollut. Eli niitä näytön paikkoja, mahdollisuuksia tehdä tätä ammattia oli niin kuin silloin vielä niin kuin tosi paljon vähemmän. Että siinä täytyy sanoa, että kävi ihan äärettömän hyvä tuuri tietenkin itsellä, että pääsi tuohon kelkkaan silloin mukaan, koska sen paikan löytäminen tosiaan niin kuin on sellainen niin kuin pikku se jackpotti, että niin. Yhden Cinderella-seminaarin päässä. Hei, nyt oli klassinen. Cinderella-seminaari. Mutta se on varmaan, että nykyään on niinku paikkoja tietysti on paljon, se helposti sitten hukkuu, mutta kyllä varmaan nykyään kykyjä, ne, jotka on oikeasti hyviä, niin on helppo myös löytää sitten tai päästä esiin. No siinä se tulee just, että niin kun sellaiset potentiaaliset hyvät kyvyt saa sen näytön paikan jostain ja silloin, niin kuin silloin heidät sieltä huomataan ja varmasti pystytään poimimaan, että hyvätkin talentit olisi voinut aikaisemmin jäädä pimentoon, koska he ei olisi koskaan päässyt kokeilemaan edes tota hommaa ja kehittymään tavallaan niiden vetojen myötä, niin se tässä on niin kuin erittäin positiivista ja kyllä mä sanon, että tällä hetkellä ja tänä päivänä niin meillä on, kun urheilutarjontaa on paljon, sarjoja on paljon, näitä striimejä on paljon, niin meillä on myöskin niin kuin todella iso joukko kovan luokan ammattilaisia tänä päivänä tuolla selostamon puolella ja se on niin kuin aika hieno asia, että tämmöisiä mahdollisuuksia on tullut ja sitten ihmiset on pystynyt niitä käyttämään hyväkseen. Mikä sitten se gladiaattorit oli siinä välissä? Meinaatko, että se ei ollut vakavasti. No ei, se tuli silloin, kun oltiin tietenkin oikeudet oli tuolla Sanomamedialla eli Nelosella, niin sieltä tietenkin viidepuolen synergiaa haettiin ja kysyttiin, että miltä tämmöinen viihdeohjelma kuulostaisi. Ja siinä oli tavallaan niin kuin tuttuja tyyppejä muutenkin niin perällä Juhan kanssa oli helppo sitä tehdä ja lähteä siihen kelkkaan mukaan, että se nyt oli vaan niin kuin talosta sisältä tullut kysymys, niin kuin nykyään tänä päivänähän kaikki kierrättää niin kuin oman kanavan tyyppejä ja hyödyntää totta kai heitä, mikä on ihan järkevääkin, että sä pystyt kasvoja pitämään, niin se tuli ihan vaan sitä kautta ja hauska brokkis oli tuommoinenkin. Joo, ja hauska brokkis se oli niin kuin tehdä, vaikka tietenkin täytyy sen verran sanoa, että mun ja Periksen osuudethan oli tehty green screenia vasten ihan studio-olosuhteissa, eli me ei niin kuin nähty koko Tampereen studioa, ei Paasosta, eikä kumppaneita, eikä kilpailijoita, että me tehtiin tavallaan meidän osuudet studiotyönä, eli oltiin tavallaan ihan irti loppujen lopuksi siitä tuotannosta. Ei siinä, Periksen kanssa oli ihan kiva. Eli se ei ollut, niin kuin, se ei ollut live-selostusta, vaan te katsotaan. Ei, me tehtiin nimenomaan jaksot, oli kuvattu Tampereella niin kuin ensin siellä live-yleisön edessä siellä Gladiaattori-areenalla, joka ei ollut varmaan yhtä hieno, mitä aikoinaan silloin, kun J.P. Jalo veti Keravan Gladiaattori-studiolla Planet Fanfanissa. Mutta niin jo, me tehtiin sitten tosiaan niin kuin erikseen se, mutta se hauska kokemus oli taas toikin. Kyllä. Onko jotain eroa tässä niin kuin live-selostamisessa kuin nauhalta selostamisessa? Ja nauhalta voi aina ottaa uusiksi, jos tuntuu, että on mennyt. Vai meneekö aina ykkösulpurkki? Mä sanon, että se menee aina ykkösulpurkkiin. Mutta tavallaan kyllähän se pitää aina asennoitua silleen, että toivottavasti se menee, koska silloin siihen tulee aina se aitous, kun se on ensimmäinen. No tietenkin, jos siellä tulee joku ihan kauhea staappeli ja semmoinen, niin mut tossakin tilanteessa se on niinku sitä samanlaista selostamista, eli sä näet sen, mitä livenä tapahtuu, reagoit siihen. Eli ei siinä nyt niinku hirveästi. Erikseen on sitten tommoset ylimenojuonnot, missä niinku tavallaan pitää joku sisältö olla, niin jos ei pää muista, mitä piti sanoa, niin sitten ne menee uusiksi. Mutta tavallaan ei se selostaminen. Sä näet kuvan, sä reagoit tilanteeseen, että sä vois siellä selostamossakaan liigapeliä selostaessa ottaa uusiksi. Toi mä sanoin nyt vähän huonosti, että kelataan vähän taaksepäin, että Peltola, ota uudestaan toi läpiajo. Mä voin tehdä se paremmin. On se siistiä. Onhan näitä haastoja nyt tuolla liigas muutenkin, niin joo, nimenomaan. Selostaja oli myös. Joo, selostaja haastoi, että ei ollut oikein hyvä. Mun meni vähän sanat sekaisin ja itse asiassa väärän pelaajan sanoi tuossa, että selostaja haastoi. Okay, no. Otetaan tuosta aloituksesta uudestaan.
Vielä pikkusen taaksepäin, niin mainitsitkin siitä, että Sallibändin selostuksesta siirryit Lätkään, niin miten se tapahtui? Oli sekin Hakaniemen torin laidalta vai niin? Ei, se ei mennyt Hakaniemen torin laidalta, vaan se meni just tosiaan tämä, mitä jo sivusinkin, eli se Maikkari MTV3 Plusan ensimmäinen maksu-TV-kokeilu. Ja sinne etittiin justi sitten niin kuin oranssitakkiin Hockey Night -selostajia ja näihin maksullisiin koelähetyksiin. Ja siinä mä menin sitten ihan niin kuin, kun olin sitä urheilukanavan salibändiä tehnyt ja sieltä sitten Maikkarin urheilusta taisi olla tuottaja Juhani Reinikainen, joka siitä otti yhteyttä ja meni samalla lailla. Tampere Cupissa taidettiin koeselostukset tehdä silloin ja ihan niiden koeselostusten kautta sitten sain sen paikan ja kaksi kautta olin siinä Maikkarin Plussan Hockey Night-tiimissä Juha Tuohimaan kanssa Aisa-parina, niin tosiaan ensimmäisellä kaudella tehtiin Kärppien vierasotteluita tietty määrä, eli lähinnä Oulun seudulle oli suunnattu se korttimyynti ja kokeilu, että ne pysty kokeilemaan, että miten se maksukortti sinne digiboksiin, kun sen laittaa, niin miten se homma toimii. Ja se toimi ilmeisen hyvin. Seuraavalla kaudella tehtiin sitten jo niin kuin Hockey Nightin rinnalla maksullisia valtakunnallisia lähetyksiä, eli se oli kyllä niin kuin ihan hyvä ponnahduslauta ja tietenkin legendaarinen oranssi takki löytyy edelleen kaapista. Niin se on kyllä klassikko. Se oli hyvä palkkio siitä retkestä. Semmoinen alkuperäinen, oltiin Kuparin Rasseja haastattelemassa tuolla Kotkassa, niin siellä Players Bar Sports Barissa oli semmoinen tauluseinä. Oliko Kurri? Ja taisi olla joo. Vai Saukkonen, jompikumpi, mutta siellä oli laitettu oikein vitriiniin, se on hieno. Kyllä ne alkuperäiset on ihan ne, me vaatturilla käytiin vielä Helsingissä, niitä teetettiin ihan niinku siitä, niin kyllä se niinku tavallaan aika upea kapistus siellä vaatekaapissa henkarissa, kun se roikkuu, niin kyllä sitä niin kuin yllättävän moni on myöskin tuossa vuosien varrella lainaillut sitten, kun on ollut jotain kissaristiäisiä ynnä muita, mihin on tarvittu tällaista, vaikka niin kuin ysäri tuulahdus 90-lukua, niin kyllä Hockey Night-takki on sitten aina lainassakin siellä. Uransi Hockey Night-takki. Mutta loistavaa. Mites tuo selostushommissa, niin mikä siellä on niin kuin vaikeaa? Mä oon mietitty näin, että on, nyt Suomessa on lisääntynyt niin kuin ulkomaalaisia pelaajia. Tuleeko sieltä niin kuin semmosia nimiä, jotka saa niin kuin kielen solmuun? Pitääkö niitä treenata etukäteen, niitä nimien lausumia? Kuunteleeko se kollegoja, että miten ne sanoo vai miten ne tulee sieltä? Itse asiassa hyvä kysymys. Joo, kyllä se aina silleen, kun vierasperäisiä sanoja, etenkin tommosia vähän vaikeampia, niin kyllä mä oon itse semmoinen ainakin, että mä tykkään selvitellä, että se nyt meni suunnilleen oikein. Toki kyllähän meillä myöskin niin kuin tässä kulttuurissa on aina vähän semmoinen, että meille ruoskitaan niin kuin ihan hirveästi, jos nyt joku niin kuin ei mennyt nyt sillä ranskan aksentilla, että siihen tulee semmoinen R-äännös on semmoinen niin kuin rouheempi, että se ei nyt mennyt ihan nappiin, niin me ollaan me niin kuin hirveän kriittisiä, mutta kyllä mä tykkään niitä selvitellä ja niitä löytyy YouTuben kautta, kannattaa. Mä katselen sieltä, miten natiivit niitä lausuu. Ja liigas on tietenkin helppo, kun näkee pelaajat käytävällä ja pystyy menemään itse kysymään, että niin, mitäs niin, jos on epäselvää, että miten toi lausutaan, niin menee nykäiseen hihasta ja kysyy, että mitä sä sanot, niin sieltä saa sitten niin kun sen ihan oikeimman, ettei tarvi, kun joku alkaa netissä viisastelemaan, että lausut on väärin, niin sanoo, että en tiedä, kun itse kävin kysymässä, niin näinhän sen sanoo, että en tiedä, kumpi meistä nyt sitten on. Tässä on pikku klippi, että se näytetään näin. Mutta kyllä mä niissä pyrin olemaan, ja olen vähän sitten niin kun, esimerkiksi tsekki, niin kun juttujakin opiskellut silleen, että kun näkee sen, että siellä on ne kaikki heittomerkit ja painotukset, niin mitä se vaikuttaa siihen lausumiseen, niin sellaisia perusasioita sieltä osaa, että nyt suunnilleen niin kuin osaa jo heti siitä kirjoitusasusta, että toi lausutaan noin, että toi venyttää aata ja sinne tulee suhuessa ja tällaista, niin kyllä se kuuluu siihen niin kuin ammattitaitoon ja ammattiylpeyteen tavallaan olla nyt ainakin suunnilleen, ja jos se ei nyt ensimmäisellä mene, niin sä et saa heti selville, niin jostain selvittää, että okei, mä sanoin ekalla kerralla, on väärin, mutta näin se muuten oikeasti menee. Lätkäselostuksessa ei mene tämmöinen formulatyyppinen suomentaminen, niin kuin et laittaa iin perään, niin kuin Coldheartia. No, ei, siis kyllähän se, ja se on myös vahvasti mäkihyppyyn näin Wiedhölzeliä. Siis, mutta sehän on semmoinen perisuomalainen tapa, ja en mä ainakaan tuommoisesta niin kuin mieltäni pahoittaisi.
Toki tiedän, että tässä maassa pahoitetaan mieli kaikesta tommosesta, joka menee niin sanotusti kirjan mukaan väärin. Mutta joo, siis ei siinäkään mun mielestä mitään täysin ymmärrettävää. Se on sellainen perisuomalainen tapa. Tuleeko mieleen mitään nimeä, mitä niinku joutuu enemmän harjoittelemaan tai vääntämään ennen kuin se lähti? Ei mulla nyt äkkiseltään tule. On siellä hyvin paljon semmosia, niinku, että jos laitettaisiin paperi eteen ja sanot toi. Kun alkaa tulla sen verran jotain eri niin kuin vieraita kirjaimia niin kuin peräkkäin silleen, että okei. Että kyllä se pitää niin kuin, nimenomaan, kun sä valmistaudut ja katsot sen joukkueen nimilista, niin sä poimit heti, että okei. Okay, sitten sun pitää se muutama kerran lukea ja tavata, että niin et sitten se tulee automaattisesti, että se jää sulle. Että kun sä niin kuin näet sen nimen, niin sä osaat sen lausua. Mutta semmoisia on niin kuin aika paljon, että sä katot sen nimen ja hetkinen, kyllä siihen pitää niinku valmistautua tankkaamalla ne nimet silleen, että se tulee sitten niinku fluentisti läpi sieltä. Hyvä kysymys. Kuka on ollut vaikea nimi? En mä osaa tässä niinku... Eihän liian vaikeita nimiä ole olemassakaan, siis tavallaan sit, kun sä opettelet. Ei mulle tule niinku yhtään sellaista. Pekka Sarava. Se meillekin tuotti haastattelusongelmia. Joo, se on, mutta se on tuota vaikea. Mitä, onko se Sarajevo? Sarajevo. Sarajevo. Niin kuin eräs 5 Stanley Cupia voittanut pelaaja voisi sanoa Sarajevo. Okay. Mitäs sulla, sä oot kanssa noita haastatteluja ja jonkun verran naruttanut, niin Iiro Harjulalla oli ensimmäinen haastateltava Risto Duffan näköinen mies, niin onko sulla yhtä eksoottinen sun ensimmäinen haastateltava? Ai että, mä en edes muista tota. Mä en edes muista, kuka mun ensimmäinen, ketä mä oon ensimmäisenä haastat. Siis sehän on ollut luonnollisesti nyt tässä tapauksessa joku salibändiliigan pelaaja. Mutta en nyt muista kuka se edes olisi ollut, ketä on ensimmäisenä. On luultavasti jännittänyt aika paljon, koska... Se oli jostain syystä huomattavasti vaikeampi ruutu mulle kuin toi selostaminen. Mä muistan, kun Oskari Saaren kanssa aloitettiin silloin, niin jouduin siinä välittömästi epämukavuusalueiden kautta, koska sen selostamisen mä tavallaan siinä tunsin olevani kuitenkin jotenkin kotona, niin että sitä mä en osannut silleen jännittää. Mutta haastattelu tai sitten sen studiohoustaaminen, kun me tehtiin aina vuorotelleen, että toinen oli niinku haastattelija, molemmat oli yhtä aikaa tietenkin selostamassa, toinen oli haastattelija, toinen hostasi sitä studioa, mikä meillä siinä oli, niin ne vuorot vaihtui, että joutui tekemään molempia. Niin mulla oli molemmissa, kun mä en ollut niitä oikein tehnyt, niin mä en ollut niissä oikein kotonani silleen ja niin kuin jännitin ja kirjoittelin niitä kysymyksiä hirveästi niin kuin aina silloin ensin etukäteen ja studiot tietenkin oma juttuunsa, mutta en kuolemaksenikaan muista, ketä mä oon ensimmäisenä haastatellut. Mutta se ei ollut mulle semmoinen mikään luontainen paikka aluksi. Toki sitten, kun sitä on niin kuin vuosien varrella tehnyt, niin totta kai siihen tulee semmoinen, että harvemmin, ellei ole joku insertin tyylinen juttu, että pitää jotain sisältöä kaivua, niin sitten tulee tehtyä tietenkin. Mutta tuommoiseen niin kuin normaaliin ennen ottelua tehtävään haastatteluun, fiilishaastatteluun, niin eipä siihen nyt mene ja kyselee sen, mitä päässään on, kun on valmistautunut peliin, niin tietää niitä juttuja, mistä se kysymys lähtee, niin siitäkin on tullut semmoinen automaatio. No, ehkä mekin Jari päästään joskus tuohon. Hei, hyvinhän teillä menee. Siis kertaakaan ei ole pädiä vielä katsottu tässä vaiheessa. Oletko tehnyt ikinä niitä suoraan kaukalosta tulleiden pelaajien haastatteluja, eli suoraan kun hypätään haastatteluja? Onko siinä kukaan ikinä sanonut mitään järkevää? Ei varmasti ole. Kyllähän siis niin kuin kaikkihan periaatteessa tietää, että eihän niiden haastatteluiden tarkoitus mun mielestä olekaan niin kuin mitenkään nyt niin kuin mitään sen isompaa avata. Kyllä siellä tietyt pelaajat pystyy tietenkin suoraan laatikostakin jonkunlaista analyysiä antamaan, miksi se erä meni tavallaan näin ja miksi siellä tuli tällaisia virheitä, mutta se on kuitenkin semmoinen paikka, että se mun mielestä niiden haastatteluiden tarkoitus on vaan tuoda lähinnä se ihminen siihen, joka tulee suoraan siitä kaukalosta, niin tavallaan enemmän se fiilis, että toi on nyt tossa hikisen höyryävänä ja
Aivan. Sieltä tulee jotain. En mä ainakaan itse niistä haastatteluista edes odota mitään syvää analyysiä. Ei siihen kukaan pysty siinä vaiheessa. Se on enemmän semmoista niinku fiilistä, tunnetta. Välillä sieltä tulee jotain hyviäkin juttuja, semmosia, tai ehkä hauskoja juttuja. Mutta ei niiden haastatteluiden tarkoitus, kun joskus näkee näitä, että no, miksi se kysyy tollaisen kysymyksen, niin ei siinä ruveta mitään niinku isompia syväluotaavia kysymyksiä edes kysymään siinä tilanteessa. Aivan ymmärrettävä. Onks kunnossa? On. En varmaan leikkaa tuota tonne mukaan. Se on nyt efekti. Hei, väännetään vähän liigaa ja tossa vähän sanoit, että sä selostat pelejä, niin sä et seuraa niitä pelejä, mutta vähän voimasuhteet liigassa. Niin mitkä tulee olemaan ensi kauden kovimmat jengit? Onko jotain ylläreitä? Mähän vihaan tätä osioa, missä pitää aina laittaa joukkueet järjestykseen ja arvioida niitä. Se menee aina vittu. Se menee nimenomaan ja se on aina sitten jengi tarttuu vielä niihin, että näin siis sanoit siellä, että johonkin ne pitää aina rankata ja sitten sanoit sinne, että et uskonut siinä. Ja no, huolipoista tai kato kukaan. Älä ei pidä vähätellä. Jos mä nyt sanon tällä hetkellä, minkälainen fiilis tuosta paperilla on, ketkä siellä niin kuin vahvojen kandidaattien joukossa on, niin kyllä Tappara ihan CHL-perusteella on niin kuin näyttänyt siltä, että siellä on paketti kunnossa. On mun mielestä vahvistunut viime kaudesta ja varmaan siellä on niin kuin taas opittu, koska niin kuin, ei nyt voi sanoa, mitä droppia on tapahtunut, mutta tavallaan siellä totuttiin kuitenkin siihen upeeseen finaalisuoraan mestaruuksiin, mitaliputkeen. Nyt se on vähän tuossa, niin kuin, nyt se on katkennut. Niin Tappara mä nostan sinne. Helsingin IFK on varmasti iskukykyinen alkavalla kaudella, sen näyttää rosteri. Rama Lukko, vaikka siellä on iso työ Marko Virtasella nyt sitten hienon 4 vuoden Peksi Virran työn jälkeen, niin mun mielestä joukkue on edelleen niin kuin hyvä, vaikka sieltä nyt ei semmoista niin, kuin niin sanottua Peksi Virtamaista lätkää mun mielestä Lukolta voi eikä pidä odottaa, niin kyllä mun mielestä Lukko kuuluu sinne. CHL on näyttänyt, että Tepsillä on jotenkin vähän ollut niin kuin nihkeetä tossa noin, mutta mä jotenkin kun mä katson paperilla sitä joukkuetta, niin mun mielestä se on liigakautta ajatellen parempi joukkue, mitä nämä ottelut on nyt antanut niin kuin osviittaa tavallaan sellaista pientä, että mitä tuleman pitää, niin mä uskon siihen, että Jose Ahokas saa sen paketin toimia ja pidän kyllä Tepsiäkin niin kuin kärkijoukkueena. Jos mä semmoisia kysymysmerkkejä tuonne laitan, niin mulla esimerkiksi Oulun Kärpät on tällä hetkellä semmoinen. Harjoitusottelut ei ole luvannut mitään, uusi aika siellä alkamassa. Ja mun mielestä materiaali, etenkin niin kuin puolustuskalusto, ei mun mielestä näytä vielä semmoiselta. Maalivahtiosastolla on kysymysmerkkejä. Mun mielestä Kärpät on semmoinen niin kuin mielenkiintoinen, että onko se top 6 joukkue, miten Mikkola Late saa sen homman toimimaan. Sitten mielenkiintoa harjoitusotteluista. Peksi Virran johdolla Saipahan on pelannut erittäin hyvin ja minkälainen iskukyky sieltä löytyy. Pidän sitä semmoisena mielenkiintoisena haastajana. Mitäs Mikkeli Jukurit? No, meinasin tulla siihen, vaikka Maikkarilla toi Petteri Sihvonen lyttäs sen niin kuin tavallaan niin kuin jumbokategoriaan. Lähinnä jo sillä perusteella, että Jokinen on täysin raakille, niin mä en kyllä tässä Sihvosen kanssa, en tätä paperia allekirjoita. Mun mielestä niin kuin Jukureilla on sen historian paras joukkue. Ja totta kai emme tiedetä, minkälainen se Jokisen tapa oikein vielä niin kuin lähestyä jääkiekkoon on. Se on ihan totta. Mutta niin kuin mun mielestä se on vähän huono perustelu, että hän on jotenkin raakille. Kyllä hän tätä jääkiekkoa on nähnyt. Mä en allekirjoita nyt ihan että kyllä mä pidän, niin kuin, että Jukureilla on sen seurahistorian, liigahistorian paras joukkue. Nyt siellä on sitä kokemustakin, Jormakat, Tuppuraiset, Immoset ja muutenkin. Niin mun mielestä paperilla se joukkue näyttää nyt ihan, niin kuin, ihan hyvältä. Niin, nyt on fakta se, että kyllähän tuolla kasataan painetta, koska tuolla joukkueella pitää mennä myöskin pudotuspeleihin. Ja mä pidän niin kuin kautta linjan.
En tässä nyt ala koko 15 nippua käymään läpi, mutta mun mielestä siellä on kaukana kloa. Mutta mun mielestä siellä on niin kuin paljon mielenkiintoisia asioita, ja tässä vaiheessa niin kuin mä sanoin, niin mä vihaan sitä niin kuin, että mä alan rankkaamaan näitä joukkueita jotenkin, että no toi nyt on jumbo, koska se on niin kuin aina semmoista, että en mä osaa sanoa, että mihin suuntaan toi, en mikään ennustaja ole. Rivin tämmöinen katsoja, niin aika usein kun lähtee katsoa persoonia ja haluaa nähdä niin kuin jääkiekkojoukkueessa niin kuin näkyviä pelaajia, joka ei ehkä sitä peliä analysoi niin paljon, niin ketä siellä olisi nyt semmosia, ketä kannattaa seurata? Voi herranen aika, siellä on kuule niin iso nippu niin kuin. Heitä muuta. Mistä me lähdetään? Se on 15 joukkuetta ja yrität nyt miettiä niin kuin sitä palettia, että ketäs mä nyt sieltä niin kuin oikein lähde spottaamaan, niin se on aika kova työ. Tietenkin tämmöisiä, mikä nyt tulee viime hetken siirtoa niin kuin mieleen, niin Antti Pilströmin paluu HPK:hon. En väitä, että hän nyt tulisi olemaan mikään niin kuin välttämättä ihan samanlainen ykkösjyrä, mitä Konna Kontiola näytti viime kaudella. Ja Kontiola tietenkin on innolla odota, mitä tulee nyt sitten Ilves-paidassa. Eli kuuluu niihin sellaisiin pelaajiin. Sitten nyt tässä on CHL, kun katsonut, niin edellisessä ottelussa kyllä mä odotan aika paljon Vili Saarijärveltä. Ihan sellaista niin kuin ykköspuolustajaa tähän liigaan. Puhutaan pisteitä tekevästä puolustajasta. Odotan Elmeri Erosen paluuta Turun Palloseuraan. Todella väkevä oli HPK:ssa ne läpimurtokaudet ja nyt palaa sinne kotiseuraan. Niin pakkiosastolta Tyler Maali Tapparassa on näyttänyt, että vaikka Ruotsissa ei ehkä ihan ollut sellainen niin sanotusti monosyönnillä, niin on tuossa CHL:ssä miellyttänyt oikein paljon. Voi herranen aika. Mutta siis sanotaan näin, että jokaisesta joukkueesta mun mielestä löytyy sellaisia pelaajia, jotka vois niinku, että on viihdyttävää katsoa ja kannattaa. Ja nekin pitää niinku aina kategorioida vähän niin, että on vähän kokeneemmat jo tutut kasvot. Sitten on mielenkiintoisia ulkomaalaisnimiä, joista niinku välttämättä ei heti kauden alkuun niinku kovinkaan moni tiedä yhtään mitään. Ja sitten on vielä nämä meidän niin sanotut omat tulevaisuuden nimet, joiden tavallaan sitä puhkeamista ja läpimurtoa on ihan helkutin hieno seurata liigassa. Ja kun tiedetään, että meilläkin on viime vuosina tullut niin kuin todella kovia pelimiehiä nuoresta iästä, niin niitä tarinoita on aina kiva seurata. Mitä mieltä noin henkilökohtaisesti, että onko avoin vai suljettu liiga? No, jos se olisi yksinkertaisesti ja helposti päätettävistä, niin totta kai avoin. Sehän on ainoa oikea tie kehittää Suomen kiekkoa. Mutta siinä keskustelussa täytyy tietenkin ymmärtää, että se yhtälö tekeminen näin, että nyt avataan, niin se ei ole ihan helppo. Ei. Koska fakta on sitten se, että tuosta nykyisestä muodosta pitää joukkueita liigasta pudottaa pois, millä periaatteella perusteella tehdään, miten se ratkotaan. Sen rakenteen tekeminen pitää tehdä niin sanotusti huolella. Mutta mä oon sitä mieltä, että tää tulee tapahtumaan. Tapahtuuko se 1, 2, 3 kauden sisään, mutta kyllä tää tulee tapahtumaan, koska Suomen kiekko näivettyy muuten. Että saadaan rakennettua tavallaan se vahva polku, vahva mestis, vahva liiga, kilpailuasetelma siihen. Toki meidän maa asettaa siihen vähän haasteita, koska pienemmissä seuroissa, pienemmillä paikkakunnilla ei yksinkertaisesti ole vaan fasiliteettia, ihan jo hallifasiliteetit, kaikki taloudelliset fasiliteetit, ei ole välttämättä rahketta edes nousta liigaan, vaikka pelillisesti sen nousun tekisi, niin siellä saattaa sitten käydä sellaisia, että ei välttämättä ole edes niinku mahdollisuutta ottaa sitä liigapaikkaa vastaan, mikä on tietenkin siinä vaiheessa ymmärrettävää, mutta ehdottomasti sen kannalla, että sarja pitää saada auki ja olen myöskin ihan täysin 100% varma, että näin tulee myöskin tapahtumaan. Mutta mikä se aikataulu on, niin who knows.
Mä oon täysin samaa mieltä. Just, että tää liiga näivittyy, niin on nimenomaan se oikea sana. Koska nyt niin nuoret lähtee koko ajan nuorempina ja nuorempina Vekka, ja meillä olisi oikeasti tosi paljon potentiaalia siellä niin kuin alemmissa sarjatasoissa, joista voisi tulla näitä niin kuin Saravoita ja Kukkosia ja kumppaneita, niin kuin tämmöisiä liigajyriä niin kuin meille, mitä me tarvitaan, ja persoonia siihen sarjaan. Ja samassa teki myös niin kuin sarjasta mielenkiintoisen koko kaudesta. Nyt se loppuu Pascal Tourilla niin puolesvälissä kautta. Joo, se on nimenomaan just näin, eli se antaa sen paineen, ja kyllähän se on niinku urheilullisesti ja tavallaan se on se asia, mikä myös Suomen kiekkoa vaan niinku kilpailukykyä vaan kehittää entisestään, että siellä on niinku vahva kilpailuasetelma ja on niinku kaksi mielenkiintoista sarjaa, ja näin mä vakaasti uskon, että siihen myös ollaan menossa. Millä tasolla meidän liiga nyt suurin piirtein tällä hetkellä on, jos me verrataan niin kuin tuonne Ruotsiin tai Keski-Eurooppaan tai muuhun, niin onko se tasokas liiga vielä? No on se tasokas liiga, mutta mä osaan sanoa, että mihin se nyt niin kuin vertailussa sijoittuu sitten Euroopan tasolla. Fakta on se, että joskus markkinoitiin tietenkin sitä, että se on niin kuin Euroopan kovin sarja jopa ennen niin kuin KHL ylipäätänsä tuli, niin näin puhuttiin, ja se oli varmaan faktaakin silloin, että se oli, tätä nykyään se ei tietenkään sitä ole, ja kaikki Euroopan sarjathan on nostanut tasoaan ihan jo sillä, että noi Keski-Euroopan joukkueet, ne on, siellä on todella kovia sarjoja, todella kovia joukkueita, meillä ei välttämättä edes oikein isoa käsitystä ole, kun täällä ei niinku seurata, että minkälaisia sarjoja noi on, mutta siellä on niinku tosiaan taso niin kuin todella kova, ainakin kärkitaso. Sielläkin saattaa olla sitten taas niin kuin sarjan sisällä niin kuin heittoja isoja, että kärkijoukkueet on kovia, kyllä, mutta tavallaan se laatu, tasaisuus ei ole siellä, mutta en mä osaa silleen rankata, että mihin järjestykseen nämä Euroopan sarjat nyt laittaisi. Kyllähän SHL varmaan niin kuin KHL jälkeen tällä hetkellä on ehkä se Euroopan ykkönen varmasti, mutta en mä niin kuin osaa, että mihin toi liiga nyt vaikka Delliin tai Sveitsin pääsarjaan NL:ään verrattuna, niin mitkä niiden voimasuhteet on. Hyvä sarja meillä on. On ja ihan kohtuu viihdyttävää kiekkoakin. Mä oon itse vaan aika monta kertaa sanonut, että meidän pitäisi tehdä aika paljon siihen kiekon ympärille myös asioita, että me saadaan siitä niin kuin oikeasti tapahtumia niistä peleistä. Että jos sä menet hallille ja syöt höyrymakkaraa ja katsot pari tuntia kiekkoa, niin onko se tapahtuma vai meikö sä vaan katsoa kiekkoa? Että mitä me saadaan ne ihmiset sinne hallille? Kuinka paljon kivempi se on katsoa siellä himassa ja vetää bokserit ja swingseja? Joo, tässä on varmaan semmoinen yksi iso kysymys. Luulen, että koko niin kuin Suomi kiekossa, ei puhuta pelkästään liigasta, vaan puhutaan, niin on varmaan pitkään ollut vähän semmoinenkin, että on tuudittauduttu siihen, että tämä on ykköslaji ja tämähän nyt niin kuin pysyy. Niin, ei kyllä siihen niin kuin julmettu määrä duunia pitää tehdä, ja toi tapahtuma tavallaan niin kuin liigan osalta on semmoinen, mitkä sitten niin kuin joukkueidenkin pitäisi niin kuin miettiä, että millä, että ei se ole niin kuin enää se vanhakantainen, että just, että no siellä hallilla riittää se pelkkä peli ja ihmiset valuu sinne ja ne ottaa se höyrymakkara ja se on niin kuin siinä sitten ja ei tähän, näin se on aina mennyt ja näin se tulee aina menemään, niin kyllä se pitää olla tapahtuma niin kuin siihen, että sitä pitää kehittää ja niitä fasiliteetteja ihmisille, koska kyllä niin kuin tavallaan ihminen maksaa siitä, niin se haluaa viihtyä muutenkin kuin sen pelkän pelin niin kuin, että se peli ei ole se juttu välttämättä ihan nyt kokonaan. Liigapäättäjät, niin yhden tähden orkesteri sinne soittamaan ennen pelejä. Se on muuta kuin hallin käytäville. Mutta siis tapahtuma. Ja näitähän on ollut ja semmoista niin kuin sen shown järjestäminen tietenkin, kun puhutaan tämmöisestä niin kuin maailmanluokan lasershowt ja kaikki projisoinnit jäähän, niin ne maksaa aivan saakeli paljon. Ja kaikissa, niin kuin meillä on myöskin niin kuin vanhaa hallia ja tämmöistä, että mehän tullaan nyt näkemään, kun esimerkiksi Uroslive, uusi moderni halli tulee, niin siellä tulee sitten niin kuin ihan varmasti niin kuin täysin erilaiset fasiliteetit ja niin kuin valmiudet jo siihen, että siellä on ne kilkkeet ja kalkkeet olemassa. Kyllä. Eli silloin siitä saadaan rakennettua tämmöinen ihan kunnon erilainen alkushow. Ja sitten pitää tietenkin opettaa tätä meidän fanikulttuuria siihen, että hei, sinne hallille voi tulla niin kuin
ihan reilusti tunti ennen ottelua viihtymään niin, ja fiilistelemään. Kyllä. Niin, sitä meininkiä kuin se, että tullaan mieluummin, että jos ottelu alkaa 18.30, niin valutaan 18.35 sinne penkille. Niin kuin tavallaan ei tässä... Ei se alustaa pahoa kummiskaan mitään. Niin, ja tämä on myös, ei pelkästään nyt niin kuin lyödä tonne meidän, että meidän, niin kuin siellä pitää kehitellä totta kai tuotetta, mutta kyllä mä annan myös sitä niin kuin rapaa tähän meidän suomalaiseen fanikulttuuriin, kyllä. Koska... fanikulttuuri, jos meillä sitä on, niin se on hyvin pienissä hippusissa. Siellä on se niin kuin pieni ydin, aktiivinen, hieno, äänekäs, nämä isot faniryhmät. Mutta sitten sen jälkeen se onkin vähän niin kuin semmoista, että me ollaan tätä niin kuin menestyshullua kansaa. Kyllä. Ihan kaikessa. Että niin kuin, mieluummin katsotaan sohvalta sitä miesten 50 kilometrin hiihtoa, niin, missä ei ole niin kuin mitään vikaa. Hiihto on äärettömän upea laji ja rakastan myöskin niin kuin talviurheilua, mutta niin kuin, tämä meidän fanikulttuuri ei ole niin kuin semmoista, kun sä vertaat tuonne, että katot Keski-Eurooppaa vaikka siellä, niin se on laji kuin laji. Kyllä. Niin siellä on orgiat pystyssä ilman niin kuin mitään sen kummempaa. Kyllä, ja niin raikat, se on joka paikassa. Niin, että siellä, vaan niin kuin, siellä on ihan erilainen katsomokulttuuri ja sama... Pohjois-Amerikkaa, kun katsot, niin siellä on yliopistopelistä lähtien kaikki on täynnä ja sinne tulee pukuäijät, isot dirikat tulee sinne katsomoon karvalakki paidoille, niillä on puku siinä, mutta siihen ne vetää sen oman jengin pelipaidan vaan päälle ja siellä katsomossa on vaan pelkkää väriä, että jokainen sitä tunnustaa, niin siinä on myöskin se asia, mikä meillä on aina, niin kun puhutaan tästä, että miksei meillä ole, no se johtuu myöskin tästä, että ei meillä ole. Me ollaan tämmösi. Niin kuin sanotaan, vaikka Englannin valioliigaa, että siellä on joku boss mode ja marraskuun ilta, niin se on se sama niin kuin katsomo ja täys katsomo, kaikki huutaa, vaikka niinkin ne mitään voita, mutta silti... Ja, joo, siis ne vaan seisoo, se on niiden joukkue ja voi olla, että niitä vituttaa suurimman osan elämästä, mutta silti ne rakastaa sitä. Niin. Ja mäkin olen sanonut, että en ole mikään suuri jalkapallomies sille, että joo, toki seuraan sitä nyt vähän, mutta en seuraa aktiivisesti mitään valioliigaa. Tsemppäripelejä katon hyvin harvakseltaan, sitten kun aletaan menee kunnon peleihin, niin sitten saatan katsoa, mutta se jalkapallo ei ole mulle semmoinen niin kuin ison kuvan, että sitä niin kuin pitää, että tulee fudista telkkarista, vaan se on sitten enemmän, että jos sattuu tulee, niin vähän katselee, mutta en mitään aktiivisesti seuraa, mutta siinä on just semmoinen, että kyllä mä haluaisin Anfield Roadilla olla siinä, kun yleisö alkaa laulaa You Never Walk Alone, niin kyllä mä haluaisin seisoa siinä katsomassa ja fiilistellä, että ai saakeli, tää on hienoa. Joo. Mitä muita lajeja tulee seurattua? Kyllä mä seuraan aika kattavasti. Niin kuin sanoin, niistä... 50 kilsa hiihtoa. No viesti, siis talviurheilu on lähellä sydäntä. Mäkihyppy oli joskus, niin kuin, se oli niin kuin nuoruudessa, mutta siihen on niin kuin luonnolliset syyt, koska silloin oli Matti Nykänen ja muut hyppäät iskussaan. Se on tietenkin vähän menettänyt hohtoa, mutta niin kuin, kyllä mä seuraan kattavasti. Yleisurheilu on mulle semmoinen yksi... Niin kuin, todella rakas laji, mitä niin kuin tykkään seurata, niin kuin oli sitten tähtikisat Orimattilasta tai Timanttiliigan osakilpailu, ihan mikä vaan, niin sekä kotimainen että kansainvälinen yleisurheilu kiinnostaa niin kuin tosi paljon. Mutta kyllä mä niin kuin seuraan urheilu kuin urheilu periaatteessa, niin on aina kiva vaan, sitä jää joskus niin kuin sohvalle, että hetkinen. Ja sitten sä vaikka niin kuin opiskelet ja katsot, että mitä tässä nyt niin kuin tapahtuu. Toki toisin se mielenkiinto nyt ei ole niin suurta, että sä niin kuin hiffaat, että ei tässä nyt oikein niin kuin tapahdu mitään. Mutta sitten tulee tämmöisiä aha-elämyksiä, että sä alat katsoa Eurosportilta Ranskan ympäriajoa ihan jo vaan siitä syystä, että Celine on niin maaginen selostaja, että kun hän kertoo siitä reitin varrelta niitä tapahtumia, niin sä vaan jäät niin kuin vangittuna kuuntelemaan josta sen selostuksen vuoksi. Ja tavallaan sit opit siitä pyöräilystäkin ja niin kuin alat seuraamaan, mutta paljon tulee tämmöisiä, että kyllä mä niin kuin olen sellainen kuitenkin urheilun suurkuluttaja. Joo, itsellä on aika vähissä tuo jääkiekko ja jalkapallo, mutta sitten kun laittaa pienen betsin johonkin peliin, niin sitten tulee katsottua tosi kummallisia lajeja välillä. No, mutta sekin on tietenkin tuommoinen niin kuin hyvä niin kuin kiihoke siihen, että kun sä teet vaikka pienen vedonlyönnin, niin sulla on sitten jonkunlainen mielenkiinto aina siihen, että rupeatkin seuraamaan sitä niin kuin ihan eri lailla. Että sehän on niin kuin tavallaan ihan hyvä kiihoke. Kyllä, kyllä. Rukan pipolätkään. Tammikuun lopussa lähtis meille pelaa. Itse asiassa useamman kerran on tuohon kyseiseen tapahtumaan, joka on kaiken kuuleman perusteella erittäin hieno tapahtuma. Niin on itse asiassa pyydetty ja... On ollut semmoinen, että kun sinne pääsisi jossain vaiheessa, niin tulisi, mutta se sattuu aina
niin, että mä olen keskellä töitä, eli silloin pelataan liigaa, niin mä todennäköisesti nytkin on. Mä hain Ville viesti. Niin, että nyt sä oot. Ai niin joo, niinhän mä puhuin, että jos on joku semmoinen polttava tarve, niin mä voisin kyllä, sen saada. Kyllä, kato, Saravokin tulee, niin hoidetaan teille joku keikka sieltä. Olis Peksi lupautunut? Kyllä se no. vähän niin kuin lupautunut. Ai sanoit, saakeli. Me menitettiin vähän tällä lailla vielä, niin kuin, että ei me ihan varmaan. Tiedä, mulla, tästä saattaa, jos mä otan sen viikonlopun vapaaksi, niin mä en tiedä, minkälainen kiista, kun mä oon sen verran valovoimaisen kova pelimies. mun mielestä noi NHL-vämi-jätkät on myös sinne tulossa. Ja putkola ajana mulle ikinä anteeksi, että mä tein niin pelaan. Mutta siis tää täytyy itse asiassa nyt ottaa, kun otitte puheeksi, koska mä oon monta vuotta tapahtumaa niin kun miettinyt. Ja sinne olisi kiva lähteä pelaamaan. Niin Iirokki sanoi, että jos vaan rouva antaa luvan, koska heillä on syntynyt pien lapsi, niin niin hän on kanssa mukana. Siellä joo, on, se on ihan hyvä porukka. Niin Pulju sanoi, että jos ei pääse olympialaisiin, niin sitten hän eli alkaa olla aika kova ryhmä kasassa. Kyllä me voidaan tämmöinen aiesopimus allekirjoittaa, koska se tapahtuma on ollut mulla niin kuin silleen to-do-listalla, niin ehkä se. Joo. Ehkä mä otan tuosta sitten puhelun vahemmille ja sanon, että tarvin tammikuun syön vapaa. Kyllä. Mut viimeisenä meillä on tämmönen niin kuin vähän inside kautta kaivettu kysymys, nimimerkki Tatu V. Moi. Niin, Moi. Se laittoi meille tämmöisen kysymyksen, mutta toivat vähän avaatkin vielä, että kuuluuko ravintola Arizonan kulmapöydästä örinää? Mä en ainakaan käsittänyt tätä ollenkaan. Joo, ei tätä. Tiedä, miten tätä nyt lähtisi purkamaan sitten. Terveisiä vaan sinne Suomen Monte Carloon järven päähän. Joo, siis tämä tarinahan on, niin kuin, tämä on aika nopeasti avattu. Siis ravintola Arizonahan on siis Kalliossa. Ja ajauduimme kysymyksen esittäjän kanssa kerran siihen kyseiseen kuppilaan, joka on niin kuin enemmän tällainen, niin kuin, voisiko sanoa alan miesten mesta, että ei mikään fine dining eikä mikään tämmöinen hienompi yökerho, vaan Kalli on tämmöinen. Kahden euron tuottaja tyyliin. Kyllä, ja ajauduimme siihen ja örinä ei siis lähtenyt kummastakaan meistä eikä siitä seurueesta, vaan siinä oli sitten yksi tämmöinen enemmän pannupipa päässä ollut niin sanotusti henkilö, joka kenties päivittäin kyseisessä ravitsemusliikkeessä vierailee, niin hänen puheensa oli sellaista niin kuin hyvin kovaa örinää siitä, että mitään oikein selkeää saanut ja loppujen lopuksi paljastui, että vaikka se oli niin kuin aika karvaisen kuulosta karua örinää se hänen puheensa, niin tämä oli vielä naispuolinen naisoletettu tämä henkilö. Ja tästä taisi jotenkin tulla sitten semmoinen, että tälle kyseiselle oman elämänsä aikamiespojalle niin sanoin, että siinähän olisi sulle sopiva daami, että otat örinä mummon siitä matkaan. Niin sehän on peli on selvä, niin kuin Tommi Mäkinen sanoi, niin peli on selvä. Tämä on se tarina sen takana, nyt se on avattu. Terveisiä vaan sinne Suomen Monte Carloon. Saadaanko ihan loppuun vielä nyt Tami Tammisesta pieni näyte? Mä lähden mennä. Ja veljet, siskot, yhtäkkiä kun rupeaa tekemään Tami Tammista, niin täytyy muistaa ne prinsiipit. Mä olen pelannut 11 MM-kilpailut, 217 maaottelua, leijonan joukkueen kapteenina. Mä sanon veli, että teillä on äärettömän fantastinen tuote, tämä The NHL Adventure. Muistetaan se, että mä olin Vellu Ketolan kanssa aikoinaan viemässä suomalaista osaamista Pohjois-Amerikkaan. Ja mä näytän teille suunta ylöspäin. Mahtavaa. Jotain sinne. Hei, meillä ei ole kysymyksiä. Haluatko, että me kysytään sinut jotain? En mä tiedä, että tämähän on teidän ohjelma. Niin, mutta herranen aika, tämähän on teidän ohjelma. Saattaa sitä joskus olla haastateltavallakin mielihaluja johonkin kysymykseen. Ei, mulla on herranen aika, ei mulla mihinkään. Asia kunnossa. Me saatiin tästä mukava kevythenkinen jutustelu. Niin tämä oli oikein hauska. Oli tarvekin ja todella mahtavaa, että olit meidän matkassa tässä. Niin oli superi. Hyvä jätkä. Kiitos. Hyvä jätkät. Kiitos. Tämä oli loistava.
No niin, Jantta on poristuja ja tota, täytyy sanoa, että semmoinen 1,5 tuntia erittäin hauskaa läpiheittoa vähän tuosta herran duunisteli selostamisesta ja tota, kaikkea vähän tota siitä kyljettäkin. Joo, mun mielestä saatiin hyvin semmoinen rentohenkinen ja mukava haastattelu, niin kuin meillä on ollut tapana, että saatiin hauskoja juttuja ja saatiin vähän asiaa sinne sekaan, niin mitä sitä muuta pyytää. Oikein mukava jutustelusessio. Kiitos, Jalkki, Alki on Jani ja... Kiitos O'Learys, oli erittäin suuri kunnia päästä. Lähdetään menee, ei tuu mitään. Ei tästä tuu mitään tästä hommaa. Mikä Jari fiilis? Ihan jees. Ihan jees. Onko Jalkio Antta hyvä? Jalkio Antta tuli paljon saamaan. Helsinki ja Jalkio Antta. Siinä meillä on tota, tämän päivän Antti. Jalkio Antta. Tänään se Adventure Service Kirjaa! Oots käynnissä? No niin, tosta lähdetään. Tänään Adventure, Isa morjesta. Jari moi. Me ollaan tultu tänne meidän pääkaupunkiin Helsinkiin ja ollaan oltu tuolla O'Learys Triplassa jututtamassa Jalkio Anttaa. Jees, tänään oli haastattelussa Jalkio Anttaa. Ei vittu, tästä ei tule mitään.